Tervetuloa kanavalle. Tällä kertaa esittelen valkoviinin. Are you listening? Damn. Ja valkoviini, sellainen kuin Intimista Branco. Sitä ei saa Alkon myymälöistä kuin muutamasta kolmesta myymälästä pelkästään. Eli se on tämän näköinen pullo. Siinä on tämmöiset hienot vähän niin kuin kuviot tuolta jostain Espanjasta. Laitan muuten tuohon loppupuolelle videoon niin pienen pläjäyksen, minkälaista haukea tänään syötiin meillä. Ja resepti on hyvin yksinkertainen, mutta palataan siihen tuolla myöhemmin lopussa. Mutta se on portugalilainen viini. Ja kuivahko viini, aika kuiva viini ja tosi hyvä tuoksu. Maku ehkä ei niin kauhean meikäläisen makuun. Tämä käy siis äyriäisten ja tuommoisten salaattikasvisruokien ja sitten vähärasvaisten kalojen, niin kuin hauki ja kuha ja sitten myöskin toi, nyt rupesi suun napsamaan tässä, että pitää ottaa pieni törpyn. Niin, siis vähärasvasten kalojen kanssa, haukikuha, ahven lähinnä. Ja minkä takia tämä sitten on niin hyvä? No, mistä mä semmoisen sitten keksin? En mä nyt ihan pullon perusteella sitä ostanut, eli fiksu viini, sellainen paikka. Mulla tulee semmoisia sähköposteja ja siellä kerrotaan muun muassa viineistä, jotka on alennuksessa. Ja tämä viiniä voi tilata sen fiksu viinin kautta, eli siis Intimista Branco. Mä laitan tuohon sen kuvan vielä erikseen. Niin Pekka Suolsa ja Petri Pellinen on antaneet sille, täällä on näitä viiniasiantuntijoita, he on antanut pisteet, 100 pisteen asti näitä pisteitä annetaan, niin 29/100. Ja tämän valkoviinin hintahan on 8,83. Ja sen voi tilata omaan Alkoon, niin se ei maksa mitään ekstraa, se täytyy maksaa vaan etukäteen. Jos joku huomasi, niin mulla on tässä vähän erikoinen korkkisysteemi. Eli toisin sanoen suosittelen hommaamaan tämmöisen korkin, joka niin kuin kuuluu, niin siellä on ilmat pois. Eli tämmöisellä härvelillä näitä saa Alkosta, niin tästä imetään ilmat pois ja sen jälkeen se on taas käytettävissä, pistää jääkaappiin ja muuta, niin toimii. Eli siihen satsiin kuuluu tämmöinen värkki, jolla sitä ilmaa imetään sieltä pullosta pois. Mutta tosiaan tämmöinen pikkunen vinkki, ja mä annan toisen vinkin vähän myöhemmin toisessa videossa, niin noista punaviineistä, jonka mä tuolla Facebookin kautta huomasin, että joku tuttava viiniasiantuntija tuommoista ehdotti. Oletteko tämän kanavan tilaajat niin enemmän viini-ihmisiä tai olut-ihmisiä? Ja mites toi valkoviini yleisesti ottaen nappaa? Vai menettekö niin kuin väkevän puolille? Mä oon taas sitten enemmän mieluummin viini kuin väkevien juoja. Kiitoksia, että katsoitte tähän asti ja pistäkää kanavaa tilaukseen ja laittakaa kommenttia ja peukutusta sinne, koska sitä kautta kanava saa lisää näkyvyyttä. Ja kommentoikaa toki alle, että minkälaisia harrastajia, tai oletteko te minkälaisia harrastajia kaiken kaikkiaankaan. Ja haluaisitteko nähdä, kuulla jotakin tiettyjä juttuja täällä. En rupea käymään Alkon valikoimaa läpi, mutta sellaista, mitä itse käytän
ja me käytämme kotona, niistä teen omia arvioita. Ja haukiresepti on hyvinkin yksinkertainen, eli paistetaan voissa suolaa mukaan siihen haukifileiden päälle ja paistetaan mukavan tasaisesti voilla pelkästään. Voi laittaa myöskin jotain pippureita mukaan siihen, mutta voi käy ihan hyvin. Että semmoisia maistiaisia tänään. Ai niin, vielä pikku huomautus siitä, että siis alkohan ei saa kertoa myymälöissään siitä, että joku tuote on alennuksella muuta kuin korkeintaan härveleitä, mitä siellä myydään, mutta viineistä ja viinoista ei saa kertoa. Eli tuo fiksuviinissä näkyy selvästi, että kuinka paljon on joku tuote alennettu. En muista nyt, että onko tätä intimistä brankkoa alennettu erikseen, mutta onhan se älyttömän halpa viini kaiken kaikkiaan. Kyllä mä voin suositella tätä valkoviiniä ihan lämpimästi. Kylmänä siis. Ja ei muuta kuin tippis. Ja moi.